Tukijakson tarkoituksena on tukea oppilaan koulunkäyntiä omassa koulussaan. Tukijaksot tapahtuu täällä Ruskiksen koululla. Ne voi olla viikosta 3 viikkoon kestäviä. Oppilas tulee tänne joko ryhmään, johon on koottu samantyyppisillä tavoitteilla olevia oppilaita tästä Etelä-Suomen alueelta. Yleensä ryhmätukijaksolla on 3-6 oppilasta samalla kertaa ja ohjaava opettaja on heidän opettajanaan. Ja siinä on sitten myös Ruskiksen moniammatillinen tiimi ympärillä. Tukijakso voi myöskin olla tällainen yksilöllinen tukijakso, jolloin oppilas tulee meillä olemassa olevaan kouluryhmään. Yleensä ikäistensä ryhmään. Sitten on vielä suunnattuja tukijaksoja, jotka voi olla lyhempiä kuin viikon kestäviä, jolloin on tietty yksi aihe, esimerkiksi juuri tietokoneen käyttöön liittyvä, kommunikointiin liittyvä tai johonkin muuhun yksittäiseen asiaan liittyvä muutaman päivän käynti. Tukijakson aikana luokassa sitten on yhteiset tavoitteet ja sen lisäksi on sitten niitä yksilöllisiä tavoitteita, yleensä sellainen 3 tavoitetta sen viikon ajaksi. Ja ne tavoitteet selvitetään ja selviää kartoituskäynnillä, joka tehdään sinne oppilaan omaan kouluun muutamaa viikkoa ennen tätä tukijaksoa. Ja sillä kartoituskäynnillä sitten jutellaan opettajan ja avustajan ja mahdollisesti perheen kanssa, mitkä on toiveet ja odotukset siltä tukijaksolta. Jakson aikana toimitaan lukujärjestyksen mukaan ja käytetään näitä Ruskiksen tiloja ja kaikkia palveluja hyväksi, että usein tukijaksoon liittyy uintia ja myöskin sitten riippuen sen jakson tavoitteesta voi olla hyvinkin liikunnallisia jaksoja tai sitten voi olla juuri tähän tietokoneen käyttöön liittyviä, kommunikointivälineeseen liittyviä jaksoja. Tukijakson jälkeen tehdään seurantakäynti, joka voi olla sitten useammankin viikon päästä. Tarkoitus on sitten, että palataan vielä niihin asioihin, joita on tukijaksolla ollut tavoitteena ja mietitään, miten sitten siellä omassa koulussa on pystytty ottamaan näitä asioita huomioon.